Vuotiaista Suomea täällä meillä ja tietysti myös ympäri maailman. Tervetuloa mukaan Areenan kautta kaikki ulkosuomalaiset. Ja näin tasavallan presidentti puolisoineen saapuu valtiosaliin. Ensimmäinen adjutantti, everstiluutantti Tino Savolainen, heitä siihen asettaa paikalle. Ja taustalla siellä toinen adjutantti, everstiluutantti Ville Hukkanen sekä kuvaruudussa oikealla kolmas adjutantti, komentajakapteeni Anna Eronen. Ja Sami Sananen ehkä Jenni Haukion puvusta. Kyllä, tämä Jenni Haukion puku on nähty aiemmin Japanin keisarin kruunajaisissa Tokiossa vuonna 2019. Kauniissa murretun sinisessä asussa yhdistyvät silkki ja pitsi, se on valmistettu Haukion toiveiden mukaan täällä Suomessa, ja myös korut, jotka tätä asua täydentävät, ovat suomalaiset. Kohta alkavan juhlavastaanoton kättelyn taustamusiikista ja myöhemmin sitten illan tanssimusiikistakin vastaa Kaartin soittokunta. Se on Suomen vanhin yhtäjaksoisesti toiminut ammattiorkesteri, ja kättelymusiikin johtaa puolustusvoimien ylikapellimestari, musiikkieverstiluutantti Pasi Heikki Mikkola. Tähän ohjelmistoon on valittu suomalaisten säveltäjien musiikkia tuttuun tapaan, mutta tänä vuonna esimerkiksi Einar Englundin musiikkia elokuvasta Pojat. Sen ensiesityksestä on kulunut tänä vuonna 60 vuotta ja sillä kunnioitetaan edesmennyttä taiteilijaa Vesa-Matti Loiria. Mutta näin Sibeliuksen jääkärimarssi kajahtaa soimaan. Valtiosalin ovet avautuvat ja juhlavastaanotto voi alkaa. Ja nyt sitten seuraavana kättelyyn sairaanhoitaja Petteri Kujala Päijät-Hämeen keskussairaalasta. Ja puolisonsa Pia Kujala. Ja tässä presidenttiä seuraavaksi kättelee Marika Nordberg, infektiolääkäri Ahvenanmaalta, puoliso Tommi Nordberg. Sitten Paula Sirkka Vähämäki Ylöjärveltä yhdessä Esa Ranniston kanssa, vuoden vapaaehtoinen 2020. Ja tässä Liisa Ahonen ja sitten Juhani Hyvärinen, professori Lappeenrannan teknillisestä yliopistosta ydinvoimatekniikan alalta. Ja punaisessa asussa Marjo Niskanen, Helsingistä Kallion lukion ruokapalveluvastaaja The Queen oppilaiden keskuudessa Janne puolisossa kanssa. Ja tässä Porista IT-alan yrittäjä Teemu Noreen ja Kirsi Rantala.